Bruh. Mä menen hakee mutakakkua. Aina on 99% chanssi, että Gromi lähtee käyntiin. Ja se 1% chanssi, että se ei lähe, on vaan jos tää tappokatkasi on pää, tai silleen niinku näin päällä. Mä en tiedä kummin päin se on päällä. Eikö se ole päällä, jos se on noin? Mut joo. 99% OMG, jännittääkö teitä mitä tässä käy? Kato, se lähti käynti. Tuuppa Solavi. Meillä on aamupalaa. No niin, tervetuloa Jusun repun esittelyvideoon. Meillä täällä on tässä, täällä on ensiapulaukku. Onks täällä? Täällä on puhelintelinä. Kromi. Sitten meillä on tyhjä tasku ja meillä on näitä, meillä on niitä. Meillä on nippusiteitä. Meillä on Gorilla Super Lime. Meillä on tämmönen. Ja sit meillä on... Meillä on tämmöset pihdit. Ja näillä voi... No toi ei oo sentit. Vai oliko? Tässä on, täällä voi mittaa sun pippeli, koska se on vaan 8 senttiä. Joo, täällä on aika paljon työkaluja, mutta läppähän on se, että... No okei, mä oon kyllä käyttänyt näitä, kun mä oon vaihtanut öljyt ja kiristänyt peilejä, mutta siinä se sitten onkin. Ne on aina mukana sen takia, että joku muu tarvii niitä koko ajan. Tää on aina tää vaikein osuus. Miten me saadaan mutakakku ulos täältä? Se on vähän jääs. Epäironisesti kerran mä piirsin videolla Paintissa p***i. Semmosen... Voitte kuvitella... Saatte kattoo mun jalkoja, kun mä leikkaan. Voitte kuvitella mun artistisilla, autistisilla tasoilla. Piirretty p***i oli ihan tun paska. Mut siihen tuli K18. Pitää varmaan sensuroida. Me laitetaan toi mikro. Se vois syödä näinkin, mutta me laitetaan se mikro. 30 tsekkaa se lepassa. Noin. Sitten. Ui ui. Otetaan täältä. Meillä olisi kermavaahtoa, mutta... Niin. Hui. No niin, ja nyt niin kuin Malisen Miikka sanois, hashtag saa maistaa. Asia 1 johti asiaan 2 ja mä söin sen mutakakun ennen kuin tää video kerkes alkaa. Mutta sen takia me tehdään nyt ASMR. Miten ne vittu tekee se? Juh. X Jimi X kysyy, onko hyvää kakkua? Se oli 5/5. Se oli 5/5. Onko Santtu niin kuin sun veli, vai... Onko Santtu niin kuin sun veli, tai jotain, vai onko se joku hoitolapsi? Santtu on mun veli, vaikka se onkin ihan vitun kehari. Miss sun tyttis on? Tällä hetkellä se syö nuudeleita. ES-lihanuudeleita. Näin. Mikä on paras mopo-merkki sun mielestä? Mä sanoisin nyt, että niin tässä on semmonen juttu, että Apikkaan derbi, Gileran derbi,
Derbi on derbi. Kaikki on derpejä. Ja mä sanoisin, että derbi. Se on oikeasti aika paska vastaus. Melkein kaikki... Ne on vittu mopoja. Onko Santtu mitannut sillä desimitalla? Ei. Joo, mulle tuli äsken kirja poliisilta ja siellä oli tosiaan tämmösiä Edspeaks-tarroja niin saatanasti. Tässä on nimenä Jussi Kallu ja sitten täällä luki poliisi. Mä olin silleen, että juh, poliisilta aika epävirallinen kirja tullut, mutta... Ja sitten täältä löytyy fanikirje. Hei Jussi Kallu, olen katsonut videoitasi jo pitkään ja ne ovat oikein laadukkaita. Milloin voimme tehdä yhteisvideon? Minäkin haluaisin panna Alisaa joka rööriin, lemmen siemenet, täräyttäisin rakkauskumpuun ja miekkani voisin survoa niin syvälle, että vain kuningas Arthur pystyy sen takaisin nostamaan. Sydämellisin terveisin Edspeaks. Piti piirtää itseni, mutta tulikin joku Niilo Stalin. Joo, Alisan saa kyvän lainaa. Näin, siellä tuli hieno fanikirja. Meillä on tilaa Edspeaks-tarroja lisää, koska joku kävi varastaan Gromista ne tarrat. Ja sitten meillä on... Elämä ilman huumoria on kuin maailma ilman kusta, eli pelkkää paskaa. Näin. Sitten meillä on... Onks meillä toinen samanlainen? On. Noniin. Mä laitan yhden tuohon seinään ja toisen saa joku tosta, joka haluaa tämmösen. Tossa sängyn päällä se olisi kyllä vittu neeppinen, mutta niin se olisi myös tuolla ylhäällä. Mutta mä luulen, että mä laitan sen tohon keskelle seinää. Olisiko tää eeppinen? Muista Jusu pistää Alisan ripustamaan sisustustarrat sen yhden videon ohjeiden mukaisesti. Älä itse koske niihin, kun ne on vaikeita. En kattonut ohjeita. Ja ripustin ite, ajattelin kyllä ripustaessa, et ois pitänyt jättää Alisalle. Voi vittu. Tässä kyllä näkyy nyt ihan helvetisti mun oma kädenjälki, kun tää on niin saatanan paskasti laitettu. Kattokaa nyt, tääkin on täältä ihan vituillaan, mutta siinä on oma kädenjälki. Se on vitun kaunis.